Hei vaan ja tervetuloa minunkin puolesta tähän seminaariin. Olen tosissaan Nadia Delkos ja tulen Helsingin Diakonissalaitoksen rinnekodista. Ja niille, joille rinnekoti ei ole tuttu, niin rinnekoti tuottaa palveluita. Meillä on asumisen palveluita, työllisyyden ja osallisuuden palveluita ja lapsi- ja perhepalveluita. Ja meidän suurin asiakasryhmä on kehitysvammaiset ja autismin kirjon henkilöt. Ja me oltiin tosi ilahtuneet, että me saatiin kutsu tänne THL:n seminaariin puhumaan asiakkaan tavoitteista. Se on todella tärkeä aihe ja sen taustalla osallisuuden edistäminen ja itsemääräämisoikeuden edistäminen on asia, joka on meillä ihan siellä arjessa joka päivä työn alla. Ja sen eteen tehdään paljon töitä erityisesti niillä asiakkailla, joilla on vaikeuksia ilmaista itseään sanallisesti. Ja haluaisin vielä tuoda esiin, että tämä esitys on tehty tiimityönä, että minä olen täällä esiintymässä, mutta tässä on ollut mukana tekemässä tätä esitystä meidän kaksi RAI-erityisasiantuntijaa, Hanna Lamrut ja Evelina Nyholm, ja meidän vuorovaikutuksen asiantuntija Mia Seppänen. Ja sitten aiheeseen. Nyt vaihtuuko dia? Vaihtuu. Eli tänään puhutaan tavoitteesta, ja tässä haluaisin tuoda muutamia tärkeitä pointteja tästä tavoitteesta. Eli tavoite on varmaan määritelty hyvin monella tapaa, mutta tässä esityksessä me puhutaan nyt henkilökohtaisesta tavoitteesta, ja silloin voidaan ajatella, että se on joku päämäärä, jota tämä henkilö yrittää saavuttaa. Ja sitten tosi tärkeä pointti, kun puhutaan henkilökohtaisesta tavoitteesta, niin on se, että sen täytyy olla itselle tärkeä. Ja ne on sellaisia asioita, jotka on mielekkäitä ja joita katsoo itselleen tarpeelliseksi. Mutta sitten pitää vielä muistaa, että tavoite voi lähteä siitä, että siellä on taustalla jokin unelma. Ja se ei ole pieni asia, se on ihan asia. Noin. No miksi me sitten kysytään se asiakkaan tavoite? Katsotaan ensin, mitä se RAI-käsikirja sanoo tähän. Eli käsikirjahan sanoo, että tässä on kyse myös siitä henkilökohtaisesta tavoitteesta, jonka asiakas itse ilmaisee siinä RAI-arvioinnissa. Ja sen tarkoitus on tosissaan, että hän saa äänensä kuuluviin ja häntä pyydetään siis kertomaan, että mitä tavoitteita hän asettaa tälle hoitojaksolle, tälle palvelulle. Ja RAIssa ei, käsikirjassa ei määritellä kovin tarkkaan, että mikä se asiakkaan tavoite on, että sehän on asiakkaan itsensä asettama ja se voi liittyä todella moneen asiaan, ihan siihen toimintakyvyn kohenemiseen, terveyden palautumiseen, sosiaalisiin suhteisiin ja moneen muuhunkin asiaan, minkä asiakas kokee tärkeäksi. Mutta vielä toisesta näkökulmasta, miksi me kysytään sitä tavoitetta. Eli meidän tehtävänähän on tukea sitä asiakasta siinä hänen omassa elämässään. Ja tämä tavoitteen asettaminen on yksi tapa lisätä sitä asiakkaan elämänlaatua. Eli lähdetään tukemaan niitä asioita, joita asiakas haluaa saavuttaa tai josta hän unelmoi. Ja silloin meidän tehtävänä on mukana tarvittaessa auttamassa sen tavoitteen muodostamisessa. Ja sitten kun ollaan saatu muodostettua se tavoite, niin vielä kulkea rinnalla, että asiakas saa sen tukea siihen, että hän pääsee ja saavuttaa sen tavoitteensa. Nyt tämä pikkasen takkua pieni hetki, ei nyt vaihtuu. No miten sitten aloittaa tämä tavoitteen asettaminen? No ihan ekana on tosi tärkeää kertoa asiakkaalle, että mitä ollaan tekemässä. Ja nyt ollaan tekemässä tavoitetta RAI-arviointiin, eli tässä kohtaa on hyvä kertoa, mikä tämä RAI on, ja siihen on hyvä hyödyntää niitä THL RAI-selkosivulla. Siellä on hyvin yksinkertaisesti kerrottuna, mitä se pitää sisällään. Eli pysytään siinä konkretiassa, kerrotaan, mitä siinä arvioinnissa tullaan kysymään, ja kerrotaan myös asiakkaalle, että mitä hyötyä siitä on. Ja yritetään mukauttaa se kommunikointi asiakkaalle sopivaksi, ja sitten vielä palastella se niin, että asiakas ei kuormitu siitä tiedon määrästä, että hän pystyy vastaanottamaan tämän kaiken. Ja ihan sillä tavalla, että kun pysytään siinä konkreettiassa, niin mennään ihan niihin konkreettisiin kysymyksiin, mitä siinä RAIssa on. Eli kerrotaan asiakkaalle, että siellä tullaan kysymään sinun terveydestäsi, miten koet terveytesi. Voi kertoa ihan yksittäisiä esimerkkejä. Siellä voidaan kysyä sinulta, että saatko nukuttua hyvin.
Ja silloin mukautetaan sitä sanomaa siihen hetkeen sopivaksi ja pysytään aina niissä konkreettisissa kysymyksissä, niin se helpottaa asiakasta ymmärtämään, mitä ollaan tekemässä. Ja siinä on muutamia esimerkkejä laitettuna teille. Ja sitten on tosi tärkeää kertoa myös sille asiakkaalle, että mitä hyötyä tästä kaikesta on, miksi tämä RAI tehdään sinulle. Eli varmasti on hyvä kertoa, että siellä tulee paljon niitä kysymyksiä ja nämä kysymykset sitten lopulta auttaa myös miettimään niitä sinun omia asioita. Ja siinä samassa voit sitten kertoa niitä omia mielipiteitä ja vaikuttaa siihen, mihin sitä tukea haluaa. Ja sitten lopulta, kun RAI-arviointia tehdään monta, niin samalla seurataan sitä sun elämää, terveyttä ja niitä sun tavoitteita. Ja on hyvä muistaa, että näitä kaikkia keskusteluita, niin näitä ei tarvitse tehdä siinä tietokonepöydän äärellä, vaan näitä voi tehdä ihan siinä arjen lomassa, vaikka kun se jalkakylpy menossa tai pyykkiä laitetaan. Eli mennään sen asiakkaan ehdoilla ja mietitään, missä on hyvä keskustella ja missä voidaan näitä keskusteluja käydä, muutakin kuin siinä tietokoneen äärellä. Nyt tämä saksa vaihdettu. Noin. No sitten voi tulla semmoinen tunne ja tilanne, että asiakas ei saa kommunikoitua sitä tavoitetta, niin mitä me silloin voidaan tehdä? Niin. No ihan ensin on tärkeä muistaa, että kaikki kommunikoi, mutta kaikilta se ei käy ihan yhtä helposti ja yhtä tarkoituksellisesti. Ja silloin meidän ammattilaisina täytyy antaa tukea siihen kommunikointiin. Ja jotta me osataan sit antaa tukea oikein, niin ensin meidän täytyy lähteä siitä, että me arvioidaan sitä asiakkaan kommunikointikykyä. Ja sitä voi tehdä ihan havainnoimalla asiakasta, haastattelemalla asiakasta tai hänen lähipiiriään. Ja sitten ihan käytännön kautta niin rohkeasti lähtee vaan kokeilemaan erilaisia kommunikaation tukimenetelmiä ja apuvälineitä. Ja niitä mä esittelen hetken päästä vielä vähän lisää. Ja sitten tosi tärkeää puhua sen oman tiimin kanssa, kollegoiden ja asiantuntijoiden kanssa tästä tilanteesta ja mitä voidaan tehdä asiakkaan hyväksi. Ja miksi se on tärkeää, että me arvioidaan sitä vuorovaikutuksen ja kommunikoinnin tilaa asiakkaalla? Koska jos emme tehdä sitä, niin sitten me edetään sokeina ja pahimmillaan me otetaan vääriä apukeinoja käyttöön ja pyydetään asiakkaalta liikaa tai mahdottomia, mikä sitten taas turhauttaa asiakasta ja sitä myöten asiakas ei myöskään sit tule kuulluksi. Vaihdatko Dian? Joo, kiitos. No sit tässä on muutamia tämmöisiä puhetta tukevia ja korvaavia menetelmiä esiteltynä, ja tämä listahan ei suinkaan ole kattava, mutta tässä nyt muutamia esimerkkejä. Tässä on otettu sellaisia myös, mitkä voi helposti ottaa käyttöön. Eli ihan ensimmäisenä se selkokieli. Selkiytetään sitä omaa puhekieltä ja kirjoitettua kieltä. Ja sen ei tarvitse olla selkokeskuksen sertifioimaa, vaan se on ihan sitä, että yksinkertaistetaan asiat niin, että ne ei ole liian monimutkaisesti sanottu tai kirjoitettu. No sitten on kirjoittaminen, jos asiakas osaa lukea, niin häntä voi auttaa se, että hän pystyy myös lukemaan sen asian tai vaikka palaamaan siihen asiaan hetken päästä, kun on vaikka ensin käyty se keskustelun läpi ja sitten myöhemmin hän lukee siitä omasta lapustaan, että mitkä oli ne tärkeät asiat, mistä me keskusteltiin. Sitten on piirtäminen ja sarjakuvakeskustelu, jota voidaan käyttää siinä puheen lomassa, eli tuetaan sitä omaa sanomaa piirtämällä tai tekemällä semmoista sarjakuvaa tai sosiaalista tarinaa. Sitten on kaikki kuvat ja videoiden käyttö, ja niitähän on nettipullolla, että jos puhutaan vaikka asiakkaan unelmista, niin niitä voidaan käydä katsomassa yhdessä netistä tai YouTube-videoita, niitä saa sieltä ihan loputtomasti. No sitten on tukiviittomat, se toki vaatii, että molemmat osaa niitä käyttää, muuten niistä ei ole hyötyä, mutta niitä kannattaa opetella, ne todellakin auttaa sekä asiakasta että ohjaajaa kommunikoimaan yhdessä. Sitten eleet, kehon kieli, osoittaminen ja esineiden käyttö, niin todella helppoja ottaa mukaan siihen kommunikointiin. Ja auttaa todella paljon, vaikka jos puhutaan just käytännönkin asioista, niin näyttää niitä esineitä, mistä puhutaan.
Ja sitten tietysti, jos asiakkaalla on ne omat kommunikoinnin apuvälineet, niin muistetaan aina käyttää niitä ja ottaa ne mukaan kaikkiin tilanteisiin. Siinä on muutamia kuvia esimerkiksi. Siellä on kuvakommunikaatiosta esimerkkiä tabletilla ja sitten ihan tuommoisena tauluna. Mutta todella kannustan rohkeasti ottamaan näitä käyttöön. Näyttämällä kuvia niin ei voi todellakaan vahinkoa tehdä asiakkaalle. No sitten vinkit tavoitteen asettamiseen. Eli tässä sellaisia vinkkejä, joita me ollaan todettu niin kuin toimiviksi ja mielellään jaetaan teille. Eli ihan ekana on se, että aloitetaan se keskustelu ajoissa ja toistetaan ja kerrataan riittävästi niitä asioita, että asiakas ymmärtää aina muistaa, mistä me viimeksi keskusteltiin ja mihin palataan siihen asiaan uudelleen. Sitten annetaan aikaa asiakkaalle pohtia niitä omia haaveita, toiveita tai tavoitteita. Ja sitten varmistaa, että ymmärsitte toisenne. Se on tosi yleistä, että tulee väärinymmärrys, mutta se ei haittaa. Silloin kannattaa vaan mukauttaa sitä kieltä ja tarjota uusi tulkintaehdotus. Ja sitten sietää sitä epävarmuutta siitä, että ei esimerkiksi ymmärrä sitä asiakasta tai että se vie aikaa se prosessi, että asiakas saa sanotettua sitä omaa tavoitettaan. Ja käännätkö dian? No sitten kannattaa miettiä, että voisiko se tavoite lähteä siitä unelmasta. Eli ei saa torpata hulluakaan toivetta tai unelmaa, vaan lähteä sitten yhdessä asiakkaan kanssa pohtimaan ja miettimään, että miten sen voi saavuttaa. Vaikka pala palalta tai miettiä, mikä siitä unelmasta olisi mahdollista toteuttaa. Voi käyttää tämmöistä ihmekysymystä, jossa ei asiakas millään keksi mitään, niin voi kokeilla, että jos hänellä antaa tämän ihmekysymyksen, että herää keskellä yötä nukkuessa ja on tapahtunut ihme ja toiveet toteutuu, niin mitkä asiat olisi sitten eri lailla herätessä. Herätellä sillä tavalla vähän sitä mielikuvitusta ja omia ajatuksia. Sitten tehdä unelmakartta. Ja sitten jos kuulee läheisiltä niitä asiakkaalle merkityksellisiä asioita, niin tuoda niitä sitten takaisin siihen asiakkaan keskusteluun. Käännätkö vielä dian? No sitten jos asiakkaalla onkin ongelma, jonka hän on tuonut usein esiin, niin sitä voi miettiä, että voisiko siitä saavuttaa jonkun positiivisen tavoitteen, jota on sitten kuitenkin kivempi saavutella kuin semmoista ratkoa pelkästään ongelmaa. No sitten jos asiakkaan tavoite ei ole kovin konkreettinen, niin sitten autetaan siinä, että muodostetaan siitä konkreettisempi ja tarvittaessa tarjotaan siihen erilaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia, miten me päästäisiin siihen konkretiaan. Ja sitten ihan lopuksi on hyvä muistaa, että eihän tavoitteen aina tarvitse muuttaa jotakin, vaan se voi myös olla se, että arki pysyy samana. Ja vielä yksi dia. Sitten ihan tähän loppuun niin vielä tosi tärkeää, mikä meidän ammattilaisten rooli tässä kaikessa on. Niin ollaan osana mahdollistamassa sitä asiakkaan oman näköistä elämää. Ja ei tehdä ja päätetä toisen puolesta, vaan luodaan niitä mahdollisuuksia. Ja sitten ei jätetä sitä vuorovaikutuksen aloitetta sille heikommalle osapuolelle, vaan ollaan aloitteellisia siinä vuorovaikutuksessa. Sitten annetaan tilaa ja aikaa sille ilmaisulle. Se voi kestää ennen kuin asiakas saa sanotettua sen oman ajatuksen. Sitten autetaan pilkkomaan ja saavuttamaan se tavoite. Ja sitten vielä kerran siedetään sitä epävarmuutta, sitä omaa siitä välttämättä, että ei ymmärrä sitä, että asiakas ei saa sanotettua ja sitä, että se prosessi kestää. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisempänä, niin muistetaan sitä aina iloita siitä asiakkaan onnistumisesta hänen kanssaan. Ja sitten viimeinen dia. Kiitoksia. Haluan Rinnekodin puolesta kiittää siitä, että saatiin kutsu tänne. Tämä oli todella kiva päästä puhumaan meillekin tärkeästä aiheesta.